Oppitunti 2 on tässä juuri meillä alkamassa ja kuten ruudulta näkyy, niin strategian jalkauttaminen ja toimintasuunnitelmat tekoälyn avustamana on meillä sitten tänään aiheena. No, ajatellaan tilanne. Teillä on tärkeä palaveri tulossa. Normaalisti siihen valmistautuminen tarkoittaa, että luetaan materiaaleja, mietitään näkökulmia, ehkä kirjataan jotain ylös. Mutta mites jos olisi mukana kollega, joka käy kaiken materiaalin läpi siellä sekunneissa, ehdottaa keskeisiä kysymyksiä, toisi eri näkökulmia esille ja sitten auttaa vielä kiteyttämään sitä omaa viestiä. Ja tämä kollega olisi siis tekoäly. Me viime kerralla puhuttiin siitä, mitä tekoäly voi tehdä yksittäisen ihmisen työssä, tänään mennään askel pidemmälle. Ja tänään puhutaan siitä, miten tekoäly voisi muuttaa sitä yhteistyötä. Me ollaan totuttu siihen, että yhteistyö tarkoittaa ihmisten välistä yhteistyötä, mutta nyt mukaan tosiaan on tullut uusi työkaveri. Ehkä tärkeä ajatus tähän alkuun on tämä, että tekoäly ei ole siis vain työkalu, vaan se voi olla aktiivinen osa sitä yhteistyötä. Ja sehän siis voi osallistua ajatteluun, sparrata ideoita, tuottaa vaihtoehtoja ja nopeuttaa sitä yhteistä tekemistä. Eli kysymys ei ole enää vaan siitä, mitä minä teen tekoälyn kanssa, vaan siitä, miten me tehdään yhdessä sitten tekoälyn kanssa. No mitä me opittiin viime kerralla? Palataan nopeasti siihen, mitä opittiin. Eli ensinnäkin tekoäly ei vie työtä, vaan muuttaa sitä. Eli vähemmän rutiinia, enemmän ajattelua ja sitä vuorovaikutusta. Ja toinen tärkeä ajatus oli se, että vaadi enemmän, niin saat laadukkaampaa siltä tekoälyltä. Kyseenalaista rohkeasti, pyydä perusteluita, mihin se vastaus perustuu, mitä tekoälyltä olet saanut. Ja muista antaa tekoälylle niitä riittäviä taustatietoja. Ja viimeiseksi käy sitä vuoropuhelua, jotta saat niitä hallittavia kokonaisuuksia. No tänään aiheena, niin rakenne on jälleen kerran hyvin käytännönläheinen. Katsotaan, miten tekoäly voi auttaa meitä siinä tavoitteiden määrittelyssä ja miten niistä saadaan niitä johdettavia toimintasuunnitelmia. Ja katsotaan myös viime kerralla nousseita kysymyksiä, vastataan niihin tuossa esityksen lopussa. Ja vielä lopussa on sitten totta kai teillä mahdollisuus sit avata mikkiä ja kommentoida, kysyä ja sitten katsotaan seuraavia harjoituksia. Ja äänessä tänäänkin minä Elina Korpi ja Jyrki Autio. Jyrki, ole hyvä, sun vuoro. Joo, kiitoksia. Lähdetään liikkeelle. Eli tavoitteet ja toimintasuunnitelmat johdettaviksi kokonaisuuksiksi tekoälyn avulla. Lähdetään tätä purkamaan. Mä käyn tämän läpi 3 osassa. Mä esittelen teille strategian jalkauttamisen rakenteen. Ja se syy, miksi mä tämän kerron teille, on se, että kun me halutaan tehdä konkreettisia esimerkkejä, niin teidän on hyvä ymmärtää niin se kokonaisuus, mitä mä esittelen. Ilman tätä esittelyä niin nämä konkreettiset esimerkit niin todennäköisesti menisivät hiukan ohi. Sen jälkeen katsotaan tekoälyn hyödyntämistä esityksissä siitä, että kun me esitellään asioita niin päätettäväksi tai käsiteltäväksi, niin miten me voidaan tekoälyä hyödyntää. Ja sitten mä annan vielä vinkkejä siihen, että miten tätä visualisointia voi tehdä ja miten sitä mun mielestä ei kannata tehdä. Niin käydään näitä läpi. Kun herää kysymyksiä, niin niitä saa kirjoittaa kyllä niin tämän koko tilaisuuden ajan, mutta me vastaillaan niihin sitten lopuksi samalla, kun vastataan viime kerran kysymyksiinkin. Hei, kohti maalia, kohti tavoitteita. Sinnehän
olemme menossa. Ja se kysymys, mistä viime viikollakin pohdittiin, että kuinka hyvin niin tekoälytuotokset niin tukee strategiaa, kuinka hyvin kun me tehdään toimenpidesuunnitelmia ja tuotetaan niitä tekoälyn avulla, niin kuinka hyvin ne tukee strategiaa. Näin sählytermein Kuntalehti niin syötti lapaan tuossa eilen, kun sitä lueskelin. Niin eilisessä Kuntalehdessä niin luki, että 72% kuntien hyvinvointialueiden henkilöistä niin ei tunne oman organisaationsa strategiaa ja 46% esimiehistä, joiden vastuulla on viedä strategiaa arkeen ja käytäntöön, niin niillä ei ole tuntemusta siitä. Että vain 11% tuntee strategian painopisteet. Mä nostin tämän tähän esiin sitä varten, että musta tuntuu, että tämä esimerkki-keissi, mikä me on tähän tekoälykoulutukseen valittu, niin on kyllä erittäin aiheellinen juttu. Että se, että me saadaan ihmiset ymmärtämään strategiaa ja sitten me saadaan vielä tekoäly tuottamaan niin oikeita vastauksia. Tärkeä asia koko Suomen kannalta. Strategian toteutumista tukeva rakenne ja kun itse on niin menetelmäkehittäjä koulutukseltani alun perin, niin haluan aina niin tehdä prosessin, jonka avulla päästään päämäärään. Joo, kun meillä on strategia, niin siihen strategiaan liittyy tavoitteita. Ja sitten me tehdään ja suunnitellaan toimenpiteitä, jotka vie meidät kohti tavoitetta. Ja sitten me joudutaan tekemään erilaisia tehtäviä, jotta ne toimenpiteet toteutuu. Ja sitten mahdollisesti tehdään myös jotain hankintoja ja kaikki erilaisia aktiviteetteja. Eli kun me lähdetään jalkauttamaan strategiaa, niin on tärkeää ymmärtää, että kun me tehdään jotain asioita, niin minkä takia me niitä tehdään ja mitkä on ne jutut, mitä me tehdään. Ja se, että se tavoite on päästä tavoitteeseen. Ja sitä varten meillä on ihan hyvä olla myös onnistumisen mittareita, että me voidaan myös mitata sitä, että onnistutaanko vai ei. Sitten vielä toinen juttu, mikä ehkä niin on vielä vähän vaikeampi juttu, on se, että kun me tehdään arjessa erilaisia toimenpiteitä, erilaisia aktiviteetteja, hankintoja tai muuta, niin me ymmärrettäisiin niitä tehdessä, että miten me tuetaan kunnan strategian toteutumista, niiden tavoitteeseen pääsyä. Ja nyt kun käydään näitä tekoälyjuttuja tuolla taustalla tai tekoälyjuttuja läpi, niin pidetään mielessä, että koko ajan pyritään, että tekoäly tuottaa meille tuotoksia, jotka ohjaa niin tätä meidän yhteisöä kohti tavoitteita. Ja tämän takia niin me tarvitaan rakennetta tähän tekemisen johtamiseen. Eli vielä tämmöinen perinteinen esimerkki, että kun meillä on Kuusniemen juhlat tulossa, niin kun yksi miettii sitä, että onpas aikamoinen homma järjestää kesäjuhlat, niin sitten toinen miettii sitä, että me järjestetään näitä, jotta niin me vahvistetaan kunnan brändiä ja parannetaan hyvinvoivaa elämää. Eli me nyt toteutetaan sitä strategiaa. Ja sitten vielä se, että kun me saadaan tekoälyltä vastauksia, niin me huomioita siitä, että mikä on strategian kannalta järkevin juttu toimia. Esimerkiksi niin, että ei tilata Temusta, vaan ostetaan paikalliselta, koska niin se tukee strategiaa. Tässä on vähän niin kuin myyntipuhe sille, että minkä takia kannattaa käyttää tai
asettaa tekoäly silleen, että se on yksi strategian jalkauttaja. Okei, no niin, lähdetään pureskelemaan. Mulla on täällä listattuna projektoppia tavoitteita ja sitten tässä on niin kuin selkeä jo kuva siitä, että missä kohdassa ollaan menossa. Jotain tavoitteita saavutetaan ja jotain on käynnissä. No niin, sitten lähdetään siihen, että miten tekoälyn avulla voidaan tukea päätöksentekoa. Ja nyt sitten lähdetään liikkeelle siitä, että miten me valitaan oikeat toimenpiteet, jotka auttaa tavoitteiden toteutumista. Ja osahan niistä toimenpiteistä, mitä tässä niin suunnitellaan, kun meillä on tavoitteet, niin oikeastaan mä sanon, että valtaosa niistä toimenpiteistä yleensä niin on semmoisia, joihin me tarvitaan kuntien ja kaupunkien niin kuin ihmisiä ja päättäjiä, jotka ymmärtää, että mitä meidän kannattaa tehdä. Ja sitten osassa niin me voidaan käyttää sitten tekoälyn hyödyntämistä ja varsinkin niin kuin siis tietyssä niin kuin valmistelevissa tehtävissä. Mutta ainakin se, mitä mä oon nyt tässä kuntapäättäjien kanssa keskustellut, niin aika vahvasti sieltä tulee se, että kyllä niin kuin päättäjät päättää, että mitkä on ne kohteet, mihin kannattaa panostaa. No niin, me ollaan nyt Kuusniemellä tehty ehdotusta, että tämmöisiä toimenpiteitä niin pitäisi laittaa, että kestävää viihtyistä kuntaa tähän tavoitteeseen päästään sille, että tehdään ilmasto-ohjelmaa ja uusiutuvia energiamuotoja edistetään ja Hakkaraisen tulvavinkerettäkin korotetaan ja sitten Kuuskosken alueen kestävää kehittämistä tehdään. Tämä on nyt muutama esimerkki vain, että tämmöisiä siellä kokouksessa on päätetty. Nämä on nyt ehdotuksia, mutta jotta me oikeasti niin kuin päästään siihen päätöksentekoon ja voidaan, että miten tekoälyn avulla tuetaan päätöksentekoa, niin hypätään siihen. Ihan niin kuin perusjuttuhan menee silleen, että jos meillä on joku idea niin sitten me tehdään selvityksiä ja suunnitellaan sitä ja pyöritellään ja mietitään, että mikä sitä juttu voisi olla. Sitten me tehdään muokkausesitykseksi, että se on niin kuin käsiteltävä asia ja että sen voi esitellä, jonka jälkeen niin se tulee käsittelyyn ja sitten niin kuin tavoitetilanne on, että sitten kun me ollaan käsittelemässä, niin meillä on siellä niin kuin konkreettisia asioita, joiden perusteella on helppo päättää. Ja nyt sitten vielä se, kun huomioidaan, että koko ajan kaikilla on kiire, meillä tulee ihan hirveä määrä informaatiota, niin varsinkin tässä ajankohdassa sen selkeä esitysmuoto on ihan supertärkeää. Se, että vaikka ihmisten olisi pakko tutustua materiaaleihin etukäteen, mutta jos me tehdään materiaaleista selkeitä, niin silloin se tutustuminen on kattavampaa ja sitten ihmiset on niin kuin samalla kartalla, mihin lähdetään, että mitä me ollaan päättämässä. Ja mä otin nyt tähän konkreettisen esimerkin, että halutaan kehittää Kuuskosken aluetta kestävästi hakemalla Unescon aineettoman kulttuuriperinnön statusta. Meillä on heitetty tämmöinen idea, että kun Kuuskoski on hieno, niin tehdään sille siitä vieläkin hienompi ja kattavampi, niin kuin, että meillä on sitten hyvä brändi tällä meidän koskella ja sitä mietin koko Kuusniemellä. Mulla on tämmöinen idea ja mä lähden tekemään materiaalia tekoälyn avulla siihen, että miten mä voin viedä sen sinne kokoukseen päätettäväksi. Okei. Mä saan tuolla kehotteella tulokseksi
Ja sitten kun mä oon saanut sen tuloksen, niin mä muokkaan sitä jonkun verran ja katselen ja kehittelen. Ja nyt jos mä saan siitä tuommoisen niin pitkän kasan tekstiä, että tämmöinen olisi tämä juttu ja että lukekaa tämä ennen palaveria, niin on mahdollista, että käy silleen, että osa niistä, jotka on tätä miettimässä, niin lukee sen tekstin huolellisesti, osa käy vilkaisee ja osa niin vaan katsoo, että okei, tämä tuli tämä teksti. Kun nykyaika valtava määrä informaatiota, niin pitkän tekstin, niin tekoälyn tuottaman tekstin lukeminen ja ymmärtäminen niin on aika haastava juttu, jos ihmisiä niin on paljon, joille pitää esittää. Mutta jos ajattelee niin, että me saatiin nyt sitten minuutissa niin tuotettua niin tämmöinen tekstimuoto, niin jos me käytetään toinen minuutti niin siihen visualisointiin, niin päästään parempaan tulokseen. Eli meillä on idea, niin tehdään selvitykset suunnittelu tekoälyn avulla, mutta myös tuo muokkaus esitykseksi, niin hoidetaan sekin tekoälyn avulla. Eli otetaan tästä eka esimerkki. Pyysin niin tekoälyä, että kirjoitapas, että miten tämmöinen toimintoketju niin menisi. Ja se teki mulle ensimmäisen versio siitä. Okei, aika paljon selkeämpää jo, että me käynnistetään hanke, perustetaan työryhmää. Eka pitää tehdä kansalliseen luetteloon hakemus ja siitä toimenpiteitä, jonka jälkeen niin sitten päästään vasta tekemään hakemusta Unescolle. Saadaan jo niin kuin paljon informaatiota nopeasti ihmisille, että okei, ne on kartalla, että mistä situsta tässä on kyse. No mutta eihän me tähän tyydytä, kun me ollaan nyt jo opittu se, että meidän pitäisi parhailla. Pyydetään tekoälyä arvioimaan sitä aikataulua ja työmäärää. Ja nyt mä saan tällaisen vastauksen, että 3-6 kuukauteen menee eka vaihe, sitten muutama kuukausi niin hakemuksen valmistelua, kansallinen näkemys ja 12 kuukautta valmistelua Unescolle. Ja sitten sieltä tuli niin tuommoinen viesti, että hitto, sehän vielä maksaakin jonkun verran, koska meidän tarvitaan siihen ulkopuolinen asiantuntija. Ja saatte sanoa tietysti oman mielipiteenne, mutta aika paljon niin kun tuli taas informaatiota niin kun helpossa muodossa. No niin, sitten jatketaan tekemistä, että onko meillä arvioita, onko meillä mahdollista onnistua, niin pyydetään myös sitäkin, jonka jälkeen niin tulee jo ymmärrys, että tämä on niin kuin ne mahdollisuudet onnistua, niin sitten me voidaan lähteä jo miettimään sitä, että onko tämä nyt sitten järkevää. Eli me ollaan käytetty nyt sitten se toinen minuutti siihen niin sitten me saadaan päästä jo paljon visuaalisempaan. Ja sitten on jo paljon konkreettisempaa myös pohtia sitä, että oliko tämä tekoälyn tuottama vastaus niin kuin realistinen. Että pitäisikö meidän kuitenkin niin vielä sparrailla sitä, että minkälaisia niin kuin, Unescon kohteita on jo olemassa, että ketkä on onnistunut ja ketkä on epäonnistunut, että lähdetään niin kuin jatkaa sitä sparrailua siihen. Mutta ihan vaan sillä, että me tehtiin siitä niin kuin visualisoimpaa esitystä, niin sitten sekin, joka sitä suunnittelee, niin jo saa selkeämpää. Kun sen esityksen tehdessä jo niin ne laittaa pohtimaan, että onko tämä nyt semmoinen, mitä mä haluan esittää. Ja jatketaan sitten siitä vielä niin hieman eteenpäin. Niin pyydetään sitä, että mietipäs niin sitten aikataulu, että teepä esitys vielä siitä, että miten tämä oikeasti niin toteutus. Ja mä itse tykkään tästä näin, että okei, nyt tekoäly niin teki
mulle aikataulun tälle hommalle ja että me aikaisintaan niin ehkä saataisiin päätös 2030, kun oltaisiin ripeitä. Ja sitten meidän koko ajan pitää ylläpitää perinnettä, eli se tarkoittaa, että me lähdetään jo tekemään niin kuin, työtä, ehkä vähän kustannuksiakin, ja sitten se varsinainen tavoiteltu hyöty, niin ne tulisi vasta 2030. Ja sitten arvioidaan toki, että mikä on se hyöty versus siitä, että mikä on se panostus. Eli sanotaan, niin kuin mä väitän, että jos me käytetään niin kuin se minuutti siihen, että se tuottaa tekstiä ja sitten käytetään 2 minuuttia siihen visualisointiin, niin sitten siellä kokouksessa, jolle me tätä esitellään, niin käytetään niin kuin puoli tuntia, tunti vähemmän per ihminen silleen, että ne saa selkeän ymmärryksen. Ja mä en sano, etteikö sitä tekstiä pitäisi antaa. Totta kai se teksti, mikä me ollaan tuotettu, niin sehän pitää olla siellä taustatietoina ja perusteluna, mutta se, että se läpikäydään näiden avulla, niin mahdollistaa parempaa päätöksentekoa. Mutta hei, sitten mä lupasin vinkkejä. Niin nyt sitten, kun mä joudun työssäni niin tekee niin näitä esityksiä näitä niin koko ajan, niin se minkä isoin juttu, minkä mä olen oppinut, että miten tekoälyn avulla visualisoidaan, niin on niin, että kun te annatte kehotteen Projektopissa tai Copilotissa tai ChatGPT:ssä tai missä tahansa, niin jos te teette sen niin, että te niin lähdette suoraan kirjoittamaan, että tee kuva, miten niin tämä asia niin toteutetaan, tai tee kaavio, ja lähdette kirjoittaa kehotetta silleen, niin todennäköisesti te saatte niin sellaisen kuvan, johon ette ole tyytyväisiä, jota te lähdette miettimään, että miten mä tätä kuvaa nyt pyytäisin muokkaamaan. Mutta sitten jos sen tekee tällä tavalla, että pyydätte siltä tekstimuotoista kuvausta, että kuvaat tapahtumaketju ja saatte siitä tekstimuotoisen kuvauksen, jota muokkaatte mahdollisesti, niin kysytte uudelleen, mutta kun teillä on se teksti olemassa ja siinä tekstissä niin on tämä prosessi kirjoitettuna auki, niin sen jälkeen vasta pyydätte visualisoimaan, niin todennäköisesti se vastaus on niin kuin erittäin paljon parempi. Ja sitten vielä, että se visualisointipyyntö tietysti pitää olla, niin kuin, että miten te haluatte sen. Mutta se, että siitä tulee se teksti, minkä mukaan piirretään, on juuri oikein. Ja sitten sanotte silleen, että jotta pysyttele tässä tekstissä, niin se tuleva kuva niin on monta kertaa todennäköisemmin juuri se, mitä te haluatte, kuin sitten suoraan kuvaamalla. Kannattaa kokeilla ja harjoitella, mutta mun mielestä niin ne toimii tosi hyvin. Ja nyt sitten, kun meidän työssä, kun me Elinan kanssa niin opetetaan ja koulutetaan, niin me joudutaan niin tekemään tätä koko ajan, niin me ollaan tehty Projektoppiin tämä vuoropuhelu niin kuin rakennettu sisään. Eli Projektopissa niin tämä toimii silleen, että me ensimmäiseksi niin pyydetään sitä tekstimuotoista. Ja mä oon tehnyt niin Projektoppiin tämmöisen prosessiaktiviteetin. Ja lähdetään katsoa, että miten äitiysloman sijaisen palkkaus toteutetaan. Ja mulla on siellä prosessikoodassa niin tämmöinen AI-toiminto kuin luo prosessikuvaus. Ja tärkeä juttu, että mulla on olemassa siellä ne meidän perustavoitteita jo niin muistissa, että miten me tehdään. Ja sitten täällä työkalussa, että kuvaa yksityiskohtaisesti, miten palkataan uusi työntekijä äitiysloman sijaiseksi. Niin nyt sitten tämä luo prosessikuvaus, niin ne tuottaa Projektopissa suoraan sen tekstin.
Ja idea on silleen, että kun se tuottaa sen tekstin, niin katsotaan tekstiä, että se on oikeanlainen ja tätä on niin kuin helppo muokkaa. Siellä on juuri oikeat sanat. Se ei ole mikään niin kuin kuvatiedosto, vaan se on se suora tekstitiedosto. Ja mä voisin laittaa tähän vaikka kulttuurijohtajan niin kuin sijaan niin oikeasti niin sen henkilön nimen tai muokata tuota tekstiä. Mut sen jälkeen, kun mä oon tyytyväinen, mä lähden sitten visualisoimaan. Ja itse asiassa vaikka niin ottaisi tänne niin pelkän tekstinkin jo niin ulos, niin tämäkin olisi jo erittäin selkeä juttu, vaikkei sitä niin kuin visualisoisikaan. No mutta, mulla on tämä teksti, mä oon muokannut sen, ja sitten meillä on täällä visualisointitoiminto, mulla on siellä pyyntö, että teepä tästä niin kuin tästä tapahtumaketjusta kuvaus, ja silleen, että se on uimarataan mukaan tehtynä. Eli määriteltynä näin, jonka jälkeen niin mä tiedän, että miten tämä palkkaaminen sujuisi, että määritellään, että ketä me halutaan. Ja niin kuin huomaatte, niin siellä on sitä meidän strategiaa niin upoteltuna tonne. Miten me haluttaisiin, miten me tuettaisiin sitä, että paikalliset kyvyt niin hakisi tätä kulttuurisihteerivirkaa ja tällaista. Ja sitten toki niin pitää katsoa, että mennään tekoäly ehdottaa säädösten mukaista toimintamallia. Tai sitten meillä voi olla pyyntö niin tehdä joku vähän erilainen kuva. Me ollaan itse kehitelty tämmöinen vaaka-toimintoketjukuvaus sitä varten, että kun nykyajan näytöt on leveitä, niin mahtuu kivasti näytölle. Mutta käytännössä niin kun se, että lähdetään tekemään jotain, esimerkiksi palkkaamaan henkilöä, niin puhutaan taas niin kuin minuutista 2, niin meillä on ketju, että okei, että näin me se tehdään. Ja tästä niin tapahtuu. Ja sitten se, että tarvitseeko ensi kerralla tehdä samalla tavalla vai muokataanko me tästä tämmöinen yleinen käytäntöjuttu, niin sitä voitte toki miettiä. Joo, näin me on tehty. Mutta joo, tämä visualisointi tekstistä tekstiin ja tekstin muokkaus ja pyyntö visualisoida. Hei, sitten Elina kertoo kohta, että mitä harjoituksia siellä teille olisi tälle ja ensi oppitunnille. Ja mä annan pikkusen opastusta niiden harjoitusten tekemiseen. Esimerkiksi se tavoitteiden asettaminen, niin nyt sitten kun teillä on niitä harjoitusprojekteja siellä Projektopissa, niin siellä on yksi tehtävä, että luo projektin rakenne, niin tämmöinen harjoitus. Niin että vaikka se on kirjoitettu sinnekin, niin näytän, että siellä on teidän suunnitelmassa on AI-paineke, jolla luodaan projektin rakenne. Niin jos haluatte tuoda tavoitteet käsiteltäväksi, niin se menee silleen, että klikkaatte annatte kehotteen että projektissa tehdään toimintasuunnitelmat ja jos teillä on tavoitteet valmiina, niin kopioitte ne tonne ja siitä vaan luo, niin saatte jo suunnitelma suoraan, että okei, tässä on ne tavoitteet ja näille me voidaan lähteä tekemään sitten toimintasuunnitelmaa. Eli tämän toimintasuunnitelmien ja sitten niiden yksittäisten tehtävien suunnittelun pohjustaminen niin onnistuu ihan supernopeasti. Se ei oikeasti vaadi kuin tuon. Noin. Okei. Sitten siellä on toinen tehtävä on se, että lähdet tekemään niitä toimintasuunnitelmia. Niin se menee yksinkertaisesti silleen, että
että tuolla on tämmöinen toiminto, kun luo aktiviteetteja sen AI:n alla, ja mä kerron sille, että kehottelen, että ehdota toimenpiteitä. Jos teillä on ne toimenpiteet jo niin kuin ylätasolla mietittynä, niin voitte kertoa ne sitten toki tuossa kehotteessa, mutta jos olette vaiheessa, että pitää miettiä toimenpiteitä tai miettiä lisää toimenpiteitä, niin sitten voitte pyytää Projektop AI:ta tekemään. Ja nyt mä tähän kehotteeseen pikkusen keskityn hetkeksi aikaa ja mä laitoin tähän ehdota innovatiivisesti sitä varten, että saataisiin kekseliäitä juttuja ja sitten, että mitä aikarajassa se pitää olla. Sitten mä pyydän, että te järjestele niitä silleen, että mikä on edullisinta ja nopeaa toteuttaa. Ja sitten kirjata kattava kuvaus ja mietin myös toimenpiteen panos- ja tuotossuhdetta. Eli sitä, että kuinka paljon siihen laittaisi aikaa ja mikä olisi tuotos. Eli ei pelkkää, että suunnittele toimenpiteet, mutta pyydetään vähän lisääkin, jotta me voitaisiin jo heti saada informaatiota, että mitä kannattaisi lähteä tekemään nyt ja mihin otetaan vähän enemmän aikaa. Okei, tulee taas vuoropuheluruutu, jossa mä voin parannella näitä. Mutta se mitä tapahtui, niin se teki mulle toimintasuunnitelmat. Ja täällä on nyt sitten ehkä, että käynnistä laadukkaan yhdenvertaiset sivistys- ja hyvinvointipalvelut, niin täällä on esimerkiksi toimintasuunnitelma, että käynnistetään ennaltaehkäisevät hyvinvointimallit. Ja Tekis on sitä mieltä, että pieni panos ja merkittävä tuotos. Ja ehkä tämä on sitten asia, jota me voidaan lähteä edistämään. Ja totta kai niin viedään sitten käsiteltäväksi ja mietitään tarkemmin. Mutta seuraavalla tunnilla niin me lähdetään tästä eteenpäin ja miettimään vielä sitä, että mikä on se toteutussuunnitelma ja sitten se, että mikä on realistinen toteutussuunnitelma ja vielä niin, että me huomioidaan kuntalain ja julkisen hankinnan sääntöjä ja sitten, että meillä on tiettyjä päätöspisteitä, joihin meidän pitää aina, kun valmistellaan asioita. Niin se on seuraavan tunnin aihe ja nyt nimenomaan tekoäly voi olla siinä ihan super hyvin meille avuksi. Ja sitten vielä yksi vinkki, niin kuin tapana on heitellä näitä, niin jos noi tavoitteet on teidän nettisivulla julkaistu, niin niitä ei turhaa tarvitse kopioida, niin sinne tuonne kehotteen pohjaksi kerrotte vaan tuon nettisivun osoitteen. Käytin tässä näin, niin nyt Mäntsälän hyödyksi, niin laitoin nyt Mäntsälän strategian tuohon niin saman tien, niin se nappaa sieltä sen strategian ja tuo tavoitteet tuonne pohjaksi. Tästä olisi helppo lähteä miettimään niitä toimintasuunnitelmia. Mutta siis toi ihan julmetun hyvin niin osaa niin analysoida sen nettisivulta hakienkin tuon tekstin, että ei tarvitse käyttää sitä 1 minuuttia tuon kopiointiin ja liittämiseen. All right. Sitten Elina, sun vuoro. Joo, eli viime kerralla saatiin hyviä kysymyksiä siinä pollikyselyssä, niin muutama dia sitten niihin saatte vastauksia. Mennään vaan heti ensimmäiseen. Tietosuojasta oli kysymys. Ja kun me puhutaan tekoälystä, niin sehän on yksi keskeisimmistä kysymyksistä, kun tietoturva ja tietosuoja. Ja Projektop AI on suunniteltu niin, että käyttäjä siis tietää, mitä tietoa sinne tekoälylle lähetetään. Että noissa Jyrkin kuvissakin, niin se
kirjoitettu teksti, niin sitähän me sinne AI:lle ollaan lähettämässä. Eli mitään ei siirry taustalla ilman, että käyttäjä itse sitä tietoa antaa. Ja lähtökohtaisesti tekoälylle ei tarvitse syöttää tosi arkaluontoista tietoa. Projektopiin tallennetut tiedot sijaitsee siis Suomessa, suomalaisessa konesalissa, eli tuolla Jyväskylän suunnilla. Ja tuo tekoälylle annettu data käsitellään EU-alueella ja Ruotsi on siinä sijainti. Eli Projektop AI hyödyntää Microsoftin Azure Open AI:ta. Ja dataa ei käytetä kielimallien kouluttamiseen, eli organisaation tiedot ei päädy osaksi mitään yleistä tekoälymallia. Ja me anonymisoidaan tietoja, kun lähetetään sinne tekoälylle, että esimerkkinä henkilötietojen yhdistäminen, että jos me siellä pyydetään tekoälyä asettamaan jotain tehtäviä henkilölle, niin me ei niitä henkilötietoja sinne tekoälylle lähetetä, vaan se käsitellään sitten meidän omassa konesalissa, se tämmöinen niin kuin mätsääminen, yhdistäminen. Sitten seuraava kysymys oli, että missä kaikessa Projektop voisi olla sitten hyödyllinen. No, Projektop ei ole vain tämmöinen niin kuin yksittäinen AI-työkalu suinkaan, vaan Projektophan sisältää paljon muutakin toimintaa, tukee tekemistä laajemmin kehittämisessä, johtamisessa, projekteissa, auttaa suunnittelussa, projektien toimenpiteiden ja kokonaisuuksien tämmöisessä jäsentämisessä, eli siellä ihan arjen tekemisessä. Voidaan määritellä tehtäviä, jalkauttaa ja tehdä siellä yhteistyötä. Käytetään Projektopia myös tämmöisenä kehittämistyökaluna, kuvataan prosesseja, niin kuin Jyrki tuossa tänään näytti, valmistellaan vaatimuksia, hallitaan ideointia, ja sitten ehkä tärkein, niin tämmöinen yhteinen näkymä siihen, mitä me tehdään, miksi me tehdään, missä mennään. Eli hallitaan tämmöisiä isoja kokonaisuuksia. Eli hyvin kattava projektityökalu monella erilaisella lisukkeella. Sitten seuraava kysymys oli vielä, että miten tarkastaa tekoälyn vastaus, jos ei itse olekaan asiantuntija, niin tämä on yksi mun mielestä tärkeä taito tekoälyn käytössä. Eli nimenomaan myös niin kuin tämmöistä opittua taitoa ja ymmärrystä siitä tekoälystä. Eli ei pelkästään se, että mitä kysytään, vaan miten me niitä vastauksia arvioidaan. Ja ekana niin kysy lähteet tai pyydä tekoälyä perustelemaan, että miksi näin. Saadaan parempi käsitys, että mihin se tieto perustuu. Ja Jyrki viime kerralla mainitsi tämän yhden esimerkin meidän kollegan kysymyksestä, että pyysi tekoälyä perustelemaan, että mihin tämä tieto perustuu, niin tekoäly vastasi, että ei mihinkään. Eli sait jo vastauksen, että oliko tämä luotettava tieto, mitä tekoäly antaa, kun pyydettiin perustelemaan. No sitten tarvittaessa kysy uudelleen ja tarkenna kysymystä. Eli ensimmäinen vastaus ei aina ole suinkaan paras mahdollinen. Aina saa ja pitää niin kuin lähteä tarkentamaan siitä, että hei, että mites ja sitä omaa kysymystä vielä vähän spesifioi. No kolmas, pyydä vaihtoehtoja tai se tarkempi versio, niin nähdään eri näkökulmia ja saadaan sitä kautta laadukkaampaa lopputulosta. No, arvioi loogisuus ja järkevyys, eteneekö vastaus selkeästi ja onko siinä punaista lankaa. Ja 5, kuulostaako vastaus uskottavalta siellä omassa kontekstissa, toimiiko tämä oikeasti tässä tilanteessa. Ja sitten lopuksi hyödynnä ehdottomasti sitä omaa asiantuntemusta. Eli tekoäly tukee ajattelua, mutta vastuu on aina toki siellä käyttäjällä. Eli ytimekkäästi tiivistän tämän siihen, että tekoälyn vastaus ei ole mitenkään valmis totuus, mutta se on hyvä lähtökohta, jota sitten tarkistellaan kriittisesti ja sitä lähdetään sitten sparrailemaan ja keskustelemaan ja tarkentamaan. Ja sen verran vielä, että tuo visualisointi, mitä käytiin äsken läpi, se, että pyytää niin kuin visualisoimaan sen ajatuksen, niin kuin
tekemisen ja tekee siitä esityksen, niin sekin jo paljastaa monessa kohdassa, että oliko tämä nyt sitten järkevä tämä vastaus. Chattiin ei ainakaan nyt tässä ollut vielä mitään kommentteja tai kysymyksiä muutakaan tullut, niin mennään nyt sitten tällä erää eteenpäin. Eli niistä harjoituksista vielä muistutusta ja mainintaa. Eli ne löytyy tosiaan edelleen sieltä Projektopin etusivulta. Eli tuossa keskellä on linkki. Sitä klikkaamalla niin pääsee harjoituksia katsomaan. Ja Topi-äly löytyy tuolta ylhäältä yläpalkista robotin pää, eli siltä voi kysyä edelleen kaikenlaista Projektopin käyttöön liittyvää kysymystä, niin opastaa siellä sitten paikasta toiseen, miten toimitaan. Ja jos ei sitten onnistu, siellä on jotain ongelmia tai edelleen on sitten jotain puutteita käyttäjätunnuksissa, ei pääse kirjautumaan tai kollegalle haluaa tilata, niin laitan kohta tuon lomakkeen linkin uudelleen tuohon chattiin, niin linkki löytyy myös tuosta etusivulta, niin sillä voi pyytää sitten apua. Ja näytän tosiaan vielä eli tästä etusivulta harjoitukset, niin täältä löytyi tämä oppitunti 2 ja 3, eli täältä taas klikkaamalla riviä, niin saat tuonne oikealle puolelle ohjeita, että miten sä voit harjoitella. Ja tässä tavoitteiden luonnissa niin onkin täällä maininta heti, että harjoitus kannattaa tehdä projektilla strateginen kehittäminen. Niin vinkkinä, että projektot toimii tosi hyvin eri selainvälilehdillä, niin sä voit hyvin laittaa tänne uuden välilehden ja jätä siis ohjeet tänne toiselle välilehdelle auki ja sitten toisella välilehdellä mennä täältä sinne projektille, missä tuossa ohjataan, niin sä voit täällä tehdä sitä sun tehtävää ja sitten välilehdeltä käydä kurkkaamassa, että mitäs mun sitten pitää klikata ja palata tänne. Eli hyvin voit sellainen välilehdille laitella Projektopia auki. Mutta lomake löytyy tosiaan näin, niin laitan sen tuohon chattiin sitten vielä teille saataville, että jos on jotain haasteita, niin sillä lomakkeella saa sitten apua. Seuraavalle kerralle, niin Jyrki jo tuossa mainitsikin, eli lähdetään tekemään sitä realistisempaa toimintasuunnitelmaa, aikatauluttamaan, eli konkretisoimaan vielä vähän enemmän sitten tuota strategiapohdintoja, miten siellä sitten lähdetään Projektop AI:n kanssa työssä etenemään. Tässä kohtaa kiitos osallistumisesta.